Jos sä oot laiska kuorii sun ihoa, niin tää tuote on täydellinen sulle. Lala Recipein 3-in-1 Peel Cleanser on siis puhdistustuote, joka myös kuorii ihoa. Nyt mä en demonstroi tätä mun kasvoille, koska mä oon just meikannut, mutta mä näytän tähän kämmenelle, miten tää toimii. Tätä laitetaan siis vähän samalla tavalla kuin siis öljyputsaria tai balmiputsaria, eli ihan siihen kuiville kasvoille, siihen kaikkien niiden meikkien päälle. Koostumus tässä on tämmönen geelimäinen, mutta katsokaapa mitä kohta tapahtuu. Noin minuutin sisään se tuote alkaa muuttaa muotoaan ja muuttuu tommoseksi vaahdoksi. Ja sit kun vaahto on muodostunut, niin aletaan pyörittelemään sitä iholla näin, niin silloin sieltä lähtee meikki sekä myöskin kuollut ihosolukko. Ja vaikka tätä pyörittelee, niin huomaa, että se alkaa muodostaa uutta vaahtoa, jolloin voi myöskin tehostaa sitä puhdistusta ja kuorintaa ja pyöritellä vielä uudelleen läpi. Sen jälkeen kun kasvot on käyty läpi, kostutetaan hiukan käsiä ja pyöritellään vielä veden kanssa ja sen jälkeen huuhtelu ihan tavalliseen tapaan. Mutta siis aivan täydellinen tuote kaikille teille, joilla tuppaa se kuorinta aina vähän unohtumaan tai jäämään tai ei jaksa tehdä sitä, niin tää on aivan loistava 3-in-1 tuote. Ja lisäksi tässä on aivan ihana sitruksinen tuoksu.